Robloxista on tulossa deittisovellus, Meksikon kongressi esitteli alieneita, ja jos sä haluat tulevaisuudessa ladata videopelejä, se tulee maksaa 20 senttiä. Et sellainen viikko takana. Tervehdys kaikille rakkaille katsojille, se on Tupu täällä. Minun uudessa kaupallisessa yhteistyössä Evolvelta saadussa paidassa ja Battery Juiced Bright Sour Apple kädessä. Tänään minä haluan keskustella viime viikon uutisista. Minä en ole varma tuleeko tästä sarja. Ehkä jos tää saa 100 000 näyttökertaa, 20 000 tykkäystä ja työ painostatte... Se on sensuroitu? Okei. Ja jos työ painostatte Batteryn suomalaista sosiaalista mediatiimiä, antaa minulle sponsorin, että me voi juoda näitä loppuelämäni ilmaiseksi, niin minä saatan tehdä toisen jakson. Mutta ennen sitä minä joudun pakottaa teidät kaikki katsoa tätä söpöä kettua ja sanomaan, että hei, 25 € vielä halvemmalle, jos käytät koodia Tupu ja otat 15% alennusta. Se voit saada tällaisen Evolven nettikaupasta. Tämä koodi on seuraavan viikon 2 käytössä, niin kannattaa käyttää sitä vielä, kun se toimii. Mut joo, tosiaan, viime viikolla tapahtui kauheasti asioita ja en tiedä, miksi me teen tämän videon. Alun perin tämä idea tuli viikon alkuvaiheessa, kun Robloxista tuli se deittipalvelu, josta mä puhun teille ihan kohta. Ja siinä vaiheessa me reagoin, että hetkinen, aikooko kukaan kertoa tätä suomalaisille? Minun pitäisi varmaan tehdä video tästä, mutta katsotaan, jos jotenkin muuta hullua tapahtuu. Ja no, sen jälkeen Meksikon kongressi sitten esitteli alieneita, joka ei ollut itse asiassa Meksikon kongressi, vaan kaikki luuli, niin me päästään siihenkin ihan justiinsa. Ja sitten viimeisenä pelimoottori Unity sanoi, että hei, ensi vuoden ensimmäisestä päivästä alkaen jokainen peli, joka on tehty meidän pelimoottorilla, niin jos sellaisen lataa, niin pitää maksaa, pelin tekijän pitää maksaa ei siun 20 senttiä per lataus. Kyllä, jos sä ostat tämän pelin Steamista, lataat se sun koneelle, maksat 20 senttiä, poistat sen latauksen ja lataat sen takaisin, se on toiset 20 senttiä. Eli jos sä oot pelisuunnittelija, joka tekee ilmaisia pelejä Unityllä, niin varaudu isoon laskuun, mutta puhutaan siitä videon viimeisenä asiana. Mutta tosiaan, uskokaa tai älkää, mutta lastenpeli Roblox on päättänyt, että niistä tulee tulevaisuudessa deittisovellus. Robloxista on tulossa deittisovellus. Ja otetaanpa meidän ensimmäiset lähteet tähän asiaan esille. Ja näin, rakkaat ihmiset, me menen tänne nurkkaan. Ja noin, nyt menot teidän tiellä. Tosiaan, Robloxin pää sanoo, että hei, meillä on 10 ennustusta siitä, että mille Robloxin tulevaisuus tulee näyttää, ja voi pojat, se näyttää oudolle. Ensinnäkin ne sanoo, että ne haluaa tehdä plus 17-vuotiaille deittisovelluksen, missä tuhannet aikuiset voi tavata ensimmäistä kertaa Robloxissa, deittailla ja siten muodostaa oikean elämän yhteyksiä. Ensinnäkin 1000 ihmistä internetissä jo tässä vaiheessa on kysynyt, miksi on plus 17? Miksi ei ole 18? Miksi te päästätte alaikäisiä teidän deittisovellukseen? Se on hämmentänyt todella monia ihmisiä, ja Robloxin pääsyy siis sille, miksi ne on tekemässä näin ylipäätään, on se, että hei, me halutaan olla muutakin kuin vaan sovellus lapsille. Me ymmärrän, minäkin haluaisin olla sisällöntuottaja välillä muillekin kuin vaan pikkulapsille. Ja haluaisin vaikka sanoa minun videolla, että jos me saan ikinä tietää, missä työ asutte, niin minä ajan rekaan teidän etuovesta, jos työtä tilaa tätä kanavaa, ilman että kaikki oikeasti rupeaa pelkää sitä. Mut silleen joo, ihan ymmärrettävää, että ne haluaa tehdä näin, mutta en ole varma, onko tämä se oikea suunta lähteä tekemään tätä. Tämän yrityksen päätoimitusjohtaja olettaa, että tuhannet aikuiset tulee tapaamaan ja muodostamaan oikein elämän suhteita näiden platformilla 5 vuoden aikana. Ja ylipäätään nämä 10 ennustusta yhteensä oli hyvin outoja, mitä näiltä tuli täältä. Ensinnäkin ne haluaa, että Fortune 500 on siis 500 suurinta yritystä Amerikassa. Eli Fortune 500 tulee käyttää Robloxia niiden palkkaamisprosessissa. Okei. Koulu tulee ottaa K12 lukukaussysteemin, eli semmoinen pieni juttu, joka tehdään kai ennen lukiota. Ne, jotka ymmärtää englantia, niin lukekaa tästä, se toimii Amerikassa, ei täällä päin, tämä ei koske meitä. Mutta joo, koulu tulee opettaa lapsia Robloxin kautta, ja yli 17-vuotiaat pystyy seurustelemaan Robloxin kautta. Voi pojat, ottakaa, kunhan mie pääsen poistaa Tinderin mun puhelimesta ja deittailee Robloxissa. Sitten kaiken lisäksi ne myös miettii, että Robloxin työntekijät tulee viettää enemmän aikaa Robloxin sisällä niiden tapaamisissa kuin videoissa. Eli Roblox tulee korvaamaan Discordin, Skypen, WhatsAppin ja kaiken muun mahdollisen. Ja sen jälkeen niillä on myös tämmönen universaali civility metric. Mie en tarkalleen tiedä, mitä tääkään tarkoittaa, mutta
ne kai olettaa, että pelaajat osaa käyttäytyä ja pelaa enemmän ajan kuluessa. Ja jotkut Robloxin sisällöntuottajat tulee saamaan enemmän rahaa fyysisistä fanituotteista kuin siitä, mitä ne tekee pelin sisällä. Mutta sitten me päästään näihin hulluihin, nimittäin Roblox tulee olemaan yleinen kommunikaatiokanava perheelle. Mä voin vaan unelmoida sitä hetkeä, kun minun äiti laittaa minulle Robloxissa viestiä, että hei, tuu poika käymään kylässä. Minä voi odottaa, kun joku päivä minulla on vaimo, ja minun vaimo laittaa minulle Robloxissa viestiä, että hei, mitä tehdään tänään illalla? Ja mä sanon, että no, me mennään kattoo sitä huippumuotisuunnittelijaa, joka löydetään Robloxista ilman, että sillä on mitään tyylitajua oikein elämän muodista. Eli joku tyyppi tulee kasvamaan Robloxissa niin hyväksi vaatesuunnittelijaksi, että sen taidot löydetään ympäri maailmaa. Siitä, että se on tehnyt ne Discordissa, ei kun Robloxissa. Anteeksi, mun aivot ei kestä tätä. Ja muusikko tulee pitämään live-lähetyksen yli 1 miljoonalle ihmisille Robloxissa käyttämällä sen puhelinta siihen, että se niin kun ottaa sen liikkeet vastaan ja kääntää ne Robloxiin, totta kai. Ja Robloxin suunnittelija tulee olemaan yli 1 biljoonan euron arvoinen. Ja siis, me en itse asiassa epäile tätä viimeistä. Kaveri varmaan, tai ylipäätään Robloxin koodaajat, jotka tekee Robloxin sisältöä, ne on rikkaita. Minä voin vannoa sulle, ne on erittäin rikkaita. Mutta joo, meidän täytyy myös päästä muihin aiheisiin, joten minä nopeasti vielä sanon sen verran, että ne sanoo, että noin melkein puolet Robloxin pelaajista on vähintään 17-vuotiaita tai vanhempia. Melkein puolet. Ja minä uskallan väittää, että tuo on valhetta. Ei ole mikään uusi juttu, että lapset internetissä valehtelee niiden iän. Ja minä uskallan väittää, että Robloxin keski-ikä ei ole 18 vuotta. Ja ne on myös puhunut siitä, että miten tämä 17 ikävuoden suunnitelma hoidettaisiin, niin on se, että otetaan kuva henkilöllisyystodistuksesta ja itsestä, ja lähetetään se niille varmistettavaksi, ja sitten se on silleen, että hei, tämä henkilö on täysikäinen, tai vähintään 17-vuotias, ja se saa mennä näille aikuisille suunnitelluille alueille. On ollut myös puhetta jostakin klubeista, jotka tulee Robloxiin, jonne pääsee vaan aikuiset henkilöt tai ainakin 17 vuotta täyttäneet, ja come on. Siis minä voi odottaa, kunnes käy niin, että pikkulapset murtautuu tästä systeemistä läpi ja menee sinne aikuisten puolelle ja aiheuttaa skandaaleja siinä, kun täysikäiset henkilöt luulee, että ne juttelee täysikäisille henkilöille, ja sitten siellä on oikeasti joku 12-vuotias kakara taustalla. Et joo, Robloxilla tapahtuu, mutta se ei välttämättä ole se hulluin asia, mistä me tänään puhutaan. Nimittäin seuraavaksi me puhutaan alieneista. Meksikon kongressi on olevinaan näyttänyt alieneita, mutta se ei ollut suoraan Meksikon kongressi, joka niin teki. Eli ne näytti tämän näköisiä alieneita siellä. Ja nämä on oikeasti vuodelta 2018 tai 2021. Mä en muista tarkalleen, mutta kuitenkin 2 vuoden takaa nämä alienit, jotka niin kuin näytettiin tuolla, niin ne on jo todistettu, että nämä ei ole oikeita, ja tässä mediajutussa, jota nämä siis käytti, olivat sillä, että hei, tässä on nämä alienit ja tässä on meidän todisteet, niin jotkut näistä todistekuvista, mitä nämä käytti, oli jo vuodelta 2018-2021, ja näistä kuvista kävi siis selville, että hei, me ollaan todistettu jo nämä väärin. Ja moni oli siis hämmentynyt sitä, että Meksikon kongressi näyttää näitä, eli siis valtion osa. Ne oli silleen, että hei, Meksikon valtio sanoo meille, että nämä on totta. Mutta kyse ei ollut siitä, että Meksikon valtio sanoi, että nämä on totta, vaan siellä oli semmoinen kaveri nimeltä Jamie Mussan sano, ainakin jos me nyt uskalla luottaa tähän Meksikon. Eli joo, Jamie Mussan sanoi näille kavereille, että hei, kattokaa näitä. Se näytti nämä kongressille. Eli kongressi ei itse tuonut näitä esille, vaan henkilö toi nämä esille kongressille, ja siitä lähti sitten semmoinen juttu, että Meksiko on näyttänyt meille alieneita, mutta oikeasti ne ei ole alieneita. Vaan ne on jonkinnäköisiä patsaita, joita tämä kaveri on tehnyt huijatakseen ihmisiä. Ja näistä käy siis tosi nopeasti selväksi, että nämä ei siis ole minkään näköisiä oikeita alieneita, ja kun näitä luita ja muita näytettiin, että hei, tää on raskaana ja kaikkea muuta, niin siitä nopeasti kävi selväksi, että nämä luut on laitettu ihan väärin. Esimerkiksi niin kun siinä kädessä on 3 luuta, niin ne sormet oli väärinpäin. Käsissä olevia luita, me en ole varmaan näkyykö täällä missään tarkemmin.
Okei, no näissä näkyy hieman paremmin, mutta siis luusto, mitä näillä kavereilla on ollut täysin väärin. Eli siis kuten täällä näkyy, niin siis ihmiset on sanonut, että nämä on ihmisten luita, ainakin osittain, ja sitten tuo pää on otettu osittain laamasta ja yhdistetty johonkin toiseen eläimeen. Nämä on siis jotenkin 2000 vuotta vanhoja, mutta kun näillä on ollut pääsy 2000 vuotta vanhaan paikkaan, josta olisi löytynyt helposti 2000 vuotta vanhojen laamojen ja ihmisten luita, käsittääkseni, siis näin me on kuullut. Älkää ottako tätä, tutkikaa myös itse tätä, okei, tää on se, mitä me on kuullut, mitä me on itse tutkinut. Olkaa myös skeptisiä siitä, mitä me sanon. Me saatan sanoa jotakin väärin, mutta joo, jotkut luut näissä luurangoissa on ollut siis ihan väärinpäin, ja ylipäätään tää on tehty todella huonosti. Jotkut näistä luista on leikattu kahtia, ja kun tätä luurankoa on katsottu, niin on todettu, että hei, oli tää sitten aito tai ei, niin tää ei pystys liikkumaan näillä luilla, ja näillä asioilla, miten tää on koottu. On tieteellisesti mahdotonta, että tää kaveri olisi koskaan pystynyt millään tasolla liikkumaan, niin joo, evoluutio ei ikävä kyllä toimi niin, että kaveri, joka ei pysty liikkumaan tai hengittää, pystyisi pääsee meidän planeetalle. Ja tämä kaveri sanoi, että kuka tahansa tiedemies saa tulla testaamaan näitä sen juttuja, mutta toistaiseksi kukaan ei ole oikein uskonut tätä kaveria. Ja kuten huomaatte, MTV3 tai ylipäätään Yle ei ole huutanut, että me ollaan viimeinkin löydetty alieneita, niin me uskallan myös itsekin sanoa, että tämä kaveri on feikannut tämän koko homman, ja nämä alienit ei ikävä kyllä sitten ole oikeita. Eli joo, Robloxista on tullut deittisovellus ja kaveri huijas alieneita, ja sai koko maailmalla nähtävästi luulla, että Meksikon hallitus on näyttänyt niitä, vaikka se oli itse näyttänyt ne Meksikon kongressille, ja no, saa nähdä mitä kaverille käy, mutta nämä ei ollut oikeita alieneita. Mutta yllättävän paljon on ollut nyt valtiotasolla puhetta alieneista. Siinä se näkyy. Battero, ymmärrät se voisi olla meidän virallinen sponsori. Yvolve jo nauttii tästä etuudesta, tiedät se. Ja työtte olisi kilpailevia. Työ myytte juomia. Yvolve myy tällaisia kuuleja paitoja, jotka on muuten aika hyvä hintaisia. Minä harvoin otan sponsoreita, ja kun minä otan, niin te voitte tietää, että ne on laadukkaita. Koska vaikka minä poltan orpokoteja, joissa on mun katsojat sisällä, niin minä silti en halua skämmätä niitä oikeassa elämässä. Niin minä on todella iloinen, että minulla on tällainen sponsori, ja minä toivon, että te käytätte sitä linkkiä tuolla videon kommenteissa ja teette muutakin, niin minä saan jouluna heiltä tosi hyvän kannattavan diilin, että minä mainostan niitä lisää ja saan hieman rahaa, jolla me ostan vaan niiden merch-kaupasta kyllä asioita, mutta joo. Mutta ei hukata tähän aiheeseen sen enempää aikaa, vaan mennään puhua siitä, että mitä ihmettä pelimoottori Unity on tehnyt ja minkä takia pelintekijät saattaa joutua maksaa 20 senttiä, jos siellä lataat niiden pelin. Nähkääs, tämmönen ihana pelimoottoriyritys kuin Unity, jos ei siis tiedä mikä Unity on, niin tekee pelimoottorin ja tällä pelimoottorilla voi sitten tehdä videopelejä. Ja pelejä, mitä Unityllä siis on tehty, niin tässä on pieni lista niistä. Esimerkiksi Marvel Snap, Cult of the Lamb, Candivore, Call of Duty-pelit, Beat Saber, Cuphead ja esimerkiksi myös Pokemon Go on kaikki tehty Unityllä. Eli joo, Unity on siis yksi maailman suurimmista pelimoottoreista, jolla tehdään videopelejä, ja Unity on nyt sanonut pelin sisällöntuottajille, että hei, tammikuun 1.2024, kaikki pelit, jotka on tienannut vähintään 200 000 € viimeisen 12 kuukauden aikana, ja niillä on vähintään 20 000 elämänaikaista latausta, kuuluu tähän. Ja sitten tämä premium-versio, eli jos olet tienannut yli 1 000 000 ja sulla on yli 1 000 000 latausta tälle pelille, niin sit sulla pitää olla tämä Pro-versio. Ja mitä nämä siis tarkoittaa, on siis se, että ensinnäkin sä maksat Unitylle kuukausittain rahaa, ja sen jälkeen sä rupeat antaa niille rahaa aina, kun joku lataa sun pelin jostakin paikasta. Eli ensin me tarkistetaan se, että kuulut se kumpaankaan näistä systeemeistä. Eli sulla on vähintään tämän verran latauksia ja paljon sä oot tienannut. Niin sitten täältä nähdään, mitä tarkoittaa tämä koko systeemi. Eli hupsista sä oot tienannut 200 000 €, sulla on 200 000 latausta, niin 20 senttiä jokaisesta pelin latauksesta sinun pitää maksaa Unitylle. Todella monet yritykset on tullut sanomaan, että tämä on kamala asia. Koska siis jotkut henkilöt on laskenut, hei, me kuulun tähän ryhmään ja jos niiden peliä on ladattu 6 miljoonaa kertaa, joka tarkoittaa siitä, että ne joutuu maksaa 2 senttiä. Lasketaan sitä yhdessä. Eli sinun pitää maksaa 20 senttiä 6 miljoonaa kertaa, niin hupista keikkaa, se joudut maksaa 1,2 miljoonaa Unitylle. Jos sä oot tienannut sillä pelillä hädintuskin 200 000 €, niin sä joudut maksaa sen 200 000 € ja 1 miljoonan siihen kaupan päälle pelkästään siitä, että sun peliä on ladattu se 6 miljoonaa kertaa. Eli joo, tää tarkoittaa käytännössä sitä, että jos sä haluat millään tavalla tienata rahaa sun pelillä, niin sen pelin pitää
maksaa rahaa. Sä et voi tehdä sillä pelillä mitenkään muuten periaatteessa rahaa. Tää on hyvin, hyvin mielenkiintoinen systeemi, että jos oot vaikka iso firma, joka on jo tienannut rahaa, jos oot iso firma, sä et voi tehdä uutta ilmasta peliä, koska se tulee maksaa sulle niin järkyttävästi. Sun on pakko tehdä maksullisia pelejä, ja jotkut on laskenut, että hei, me joudun konkurssiin tästä. Ja niin kun monet on sanonut, että hei, jos tämä olisi kertamaksu, niin se olisi fine, ei siinä mitään. Mutta jos peli piratoidaan ja ihmiset pelaa sitä, niin ihmiset joutuu maksaa sitä varastetusta versiostakin Unitylle rahaa. Ja tää on siis yksi kamalin asia, mitä Unity on tehnyt, ja kaikki vihaa niitä tämän takia. Suurin osa ihmisistä on hyppäämässä laivaa pois Unitystä ja vaihtamassa toisiin pelimoottoreihin, kuten Unreal Engine ja mahdollisiinkin muihin pelimoottoreihin, mitä maailmasta nyt löytyy. Ja se syy, miksi nämä on perustellut tätä, on se, että Unityn kaikki pelit käyttää sellaista Unity Runtime-systeemiä, eli tarkoittaa, aina kun sä avaat Unity-pelin, niin niiden systeemi latautuu myös sun koneelle. Ja se systeemi pyörii siinä, että se Unity-peli toimii, ja se vaatii resursseja, niin on ollut se, että hei, tämän pyörittäminen maksaa meille, niin me tarvitaan rahaa, niin tämä on ollut ongelmallista monelle. Nämä edelleen maksaa, siis nämä henkilöt, jotka tekee näitä pelejä, etenkin ammattitasossa, maksaa Unitylle niin kuin 5000 € per työntekijä, joka omistaa tämän pelimoottorin. Eli ne saa ihan järkyttävästi rahaa niin kuin näiltä yrityksiltä jo valmiiksi, niin ne yrittänyt saada lisää rahaa. Ja tämä henkilö, joka päätti tästä, työskenteli aikaisemmin EAlle. Eli Unityllä tämä henkilö, joka oli silleen, että hei, tämä on tämä mahtava systeemi, joka me nyt tehdään, niin tämä kaveri työskenteli aikaisemmin EAlle, eli siis niin kuin Electronic Artsille. Ja jos joku tietää EA:n, niin ne on rahanahneita. Mutta tämä kaveri oli liian ahne EAlle. Tämä sanoi, että hei, kun meillä on tämä sotapeli, niin mitä jos me laitettaisiin ihmiset maksaa euro siitä, että ne joutuu lataamaan niiden aseen uudelleen sotapelissä. Kuvittele, kun siellä ammut porukkaa sotapelissä, ja sun pitää ladata sun lipas, ja se maksaa euron. Tämä kaveri on myös sanonut, että siis ilmaispelien tekijät on idiootteja. Ja silleen ei tämä asia ehkä olisi niin paha, jos se olisi, että hei, sun täytyy eka tienata 200 000 €. Eli jos sä laitat jonkun pelin myyntiin eurolla, niin se, että siitä menee Steamille 30%, sitten verot ja kaikkea muuta, ja sulle jää aika vähän siitä sit loppujen lopuksi käteen, että jos sä myyt peliä eurolla, niin sitä eurosta katoaa vähintään yli puolet ennen kuin sä saat sen lopun käteen, niin että siitä menisi vielä 20 senttiä jollekin Unitylle, niin se olisi kamalaa, tai no ärsyttävää ainakin, mutta siitä kai selviisi, koska no se sun peli on maksullinen ja sun täytyy ensin tienata tää määrä rahaa, että tää homma toimii. Mutta ongelma ei ole siinä. Se voit tehdä 20 € pelin, se on siistiä, ja siitä menee se 20 senttiä, mutta mitä jos tää henkilö lataa tämän pelin 100 kertaa niiden koneelle? Koska aina kun se peli ladataan uudestaan, se on 20 senttiä. Ei siitä, että se kerran ostetaan, niin siitä menee 20 senttiä, ei. Aina kun se ladataan tietokoneelle uudestaan, siitä tulee se 20 senttiä. Eli jos minä poistan pelin ja lataan se uudestaan, minä voin varastaa tältä yritykseltä rahaa, että se menee Unitylle. Tajutteko, miten kamala asia tää on? Sitten voit tehdä Unityllä pelejä, koska siellä voi olla 1000 ihmistä, jotka lataa sen pelin, poistaa sen pelin ja lataa se uudestaan, ja täten pyörittää sitä systeemiä niin pitkään, kunnes siemeet miinukselle ja vararikkoon. Tämä on ihan järkyttävän tyhmä systeemi. Ne on kyllä sanonut, että ne vois jotenkin valvoa tätä, mutta se systeemi, millä ne valvos sitä, on se, että ne laittaa vakoilulaitteita sun tietokoneelle, jotka vahtii sun tietokonetta ja jokaista liikettä, mikä siinä tapahtuu. Sama kuin lataisit viruksen sun koneelle periaatteessa. Se tonkii sun tietokonetta yhtä tarkasti samalla tavalla, joka on siis ihan kamala systeemi. Ja piratointi on aina ollut Unitylle ongelma. Silleen 20 vuoden jälkeen sanotaan, että hei, me nyt maagisesti korjataan tämä piratointiongelma, niin se ei tule tapahtuu. Ja tähän liittyy vielä yksi hauska juttu. Eli Unityn arvo romahti, kun tämä uutinen tuli julki. Ja tässä on se hauska juttu, että tämä kaveri, joka omistaa nyt Unityn, ja monet muutkin Unityn työntekijät, myi täällä korkealla niiden omistukset, teki julkaisun, ja sitten se romahti alaspäin. Ja niitä syytetään nyt petoksesta siitä, että hei, nämä teki insider tradingia, joka tarkoittaa siis sitä, että ne myi niiden osakkeita ennen kuin tämä katastrofaalinen juttu tuli julki, että niillä oli sisäpiirin tietoa, ja sitten teki sillä kauheasti rahaa ennen kuin tämä Unityn homma sitten tipahti tänne alaspäin. Ja tämä on siis laitonta, jos paljastuu, että ne on oikeasti tehnyt näin. Tämä on siis, mitä ihmiset spekuloi, minulla ei ole nyt tarkkaa tietoa, onko ne oikeasti tehnyt näin. Niin tähän saattaa liittyä paljon muitakin laittomia juttuja. Unityllä on myös kilpailija, ja ne
kai yrittää jotenkin tällä taktiikalla, mitä ne nyt tekee, saada ne pois bisneksestä ja kaikkea muuta sellaista. Et joo, kuvittele, että sä oot pieni pelintekijä ja sun pitäisi maksaa 20 senttiä aina kun joku lataa sun pelin. Et joo, julkaise vaan sun peli Unityllä ja se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi ladata ja poistaa sen niin monta kertaa kuin se haluaa, ja aina kun se tekee sen, niin sulta lähtee 20 senttiä tililtä. Et se 1 euron peli, jos sä teet sen, niin joo, ei henkilön tarvii kuin 5 kertaa poistaa ja ladata se peli, niin se rupeat tekemään miinusta. Et joo, Unity on tuhonnut itteensä, ja tää on siis johtanut siihen, että monet yritykset on sanonut, että hei, myö ei tehdä pelejä enää Unityllä, myö vaihdetaan jonnekin muualle, ja jotkut sanonut, että minä uskalla ladata mun peliä internettiin tämän takia. Siet voi menestyä Unityllä enää pelintekijänä. Tai no voit, mutta sit siellä loppuelämässä joudut kokea sitä, kun ihmiset lataa ja poistaa sun pelin, ja siellä vaan rupeat olemaan enemmän ja enemmän velkaa Unitylle. Ja kuten tämä Unityn tekijä sanoi, tai tämä Unityn tämänhetkinen toimitusjohtaja sanoi, ihmiset, jotka ei kaupallista niiden pelejä, on idiootteja hänen mukaansa. Niin joo, tää Unity on aikamoinen sotku. Mut joo, me veikkaan, että se on tällä kertaa tässä nämä puheenaiheet, ja katsotaan, puhunks me ensi viikolla mistään. Liittykää mun Discordiin ja linkatkaa mulle hauskoja uutisia. Mie saatan katsoa, teinkö me tätä yhtä aktiivisesti, kuin Hurhur tekee VVKta. Et joo, tällaisia hulluja uutisia tällä kertaa. Me voisin laittaa jotenkin pikku-uutisia ensi kerralla tähän väliin, jos me teen tällaista, mutta ei tällä kertaa. Nähdään joskus, jos me jatkan tätä. Ciao.